Tervetuloa tänne Nitsan keittiöömme. Tänään valmistamme kastikkeen. Kastikkeeseen tarvitset veitsen, kaljaa, sipulia, lihaa, viiniä, viskiä ja valmista kastiketta jääkaapissa. Seuraavaksi näemme miten. No, mitä me ollaan tähän mennessä saatu aikaa? Tässä ollaan nyt tehty tämä äärimmäisen terävällä veitsellä tietenkin operoidaan ja isolla tilavalla leikkuulaudalla valkoisipulia ja sipulia hakattu erittäin hienoksi. Ja sitten täällä näin odottelemme maailman tehokkaimman liesiratkaisun toimintaa. Se höyryää jo ihan hyvin 10 minuutin jälkeen. Tänään hyvä päivä sähköjen kanssa. Ja sitten täällä vähän pyöräytellään öljyä pannussa. Se tuntuu jo ihan hikuisen lämpimältä, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi lämpimältä. Elikkä seuraava insertti. Näemme kuinka tää lähtee tästä syntymään. Ja tervetuloa tänne keittiöön. Nyt valmistamme kastikkeen. Ja sinne lähtee, öljy porisee siellä. Siitä heitetään valkosipuli ja sipuli sinne. Oiko tirahtaa? Tirahtaako vesi kielelle? Sinne niin, noin. Tiskit hoitaa joku muu. Siitä vähän nätisti lähtee ruskistumaan. Ai, on aika kuuma pannu. Tässä vaiheessa melkein voidaan, missä meillä pykälä heittää täältä näin. Yksi pykälä pienemmälle pannulla. Anteeksi herra kokki, nyt vaihdatte juuri meidän pastaveden pykälää. Huomaa selvät merkinnät. Se on hyvä, että se on sokeille tehty. Ei varmaan yhtään lämpöisä, jos toi on kutosella ja tosta kokeilee vähän tota pykälää. Hei, siinähän se olikin. No mutta takaisin aiheeseen. Siinä nähdään sipuli vähän ruskettuu, ottaa vähän sellaista etelän miehen väriä siinä. Ebony and Ivory, valkosipuli ja tavallinen. Siellä ne tulee. Vähän ruskoa pintaa siinä. Tervetuloa tänne. Olemme päässeet lihavaiheeseen. Carne de bœuf. Siinä nähdään lihaa punaista ja sitten teemme taikatempun. Hepsu, kepsu. Oi, sieltä tulee. Otetaan nätti rusko pintaan. Se on vähän kuin Lapin syksy. Sieltä se tulee ja vähän joka väriä. Jotain. Tää on vähän niinku tää meidänkin, että meillä on tää latinon ruskea ja sitten on näitä punaisempia lihoja. Tää oli se medium, well done medium rares. Joo, oli muuten vähän kuin äijä helvetin paha entrecote tänään, mikä tilasin mediumina ja liha oli niinku raw miinus. Se oli vitu hyvä. Ihan hirveetä shaisseja. Tervetuloa tänne keittiöön. Tässä vaiheessa vadepulkilla olisi mennyt jo aivan liian kypsäksi tää jauhelle ja vade tykkää vähän raaemmasta lihasta. Mutta se olisi siinä maustetaan pinnassa sen verran, levy on pienemmällä. Sitten otetaan tää villikortti. Panzani, tomate, basiliki. Hei! Villi hetki! Ei vittu, vesi kiehuu. Vesi kiehuu! Nyt ollaan 15-20 minuuttia lämmitetty vettä ja nyt se kiehuu. Tiedätkö mitä? Missä on kotoisin Villasta? Stanislava. Joo, tietolainen meni. Tässä samalla vadepulkki, hän nyt tällä hetkellä hän stalkkaa meidän vuokraisäntämme Apuria. Minkälaista materiaalia löytyy? Ei löydy hyvää, paitsi että saatiin vaan taustatietoa, että Mimmi on tosiaan Villasta. Ja nyt lähtee spagetti tulille. Vettä ollaan yritetty keittää nyt yli 20 minuuttia ja se kiehuu viimein. Sinne vaan. Vähän levitellään sinne tulille. Ihan kun nuotio pistettäisiin pystyy samalla lailla. Katsotaan joku kauha numero 3, jolla vähän sit aletaan hennosti, hellällä otteella painelemaan sitä kaveria sinne. Veljiä veteen. Menkää vaan uimaa toverit sinne. Rohkeasti. Vesi ei oo kylmää. Sitä on keitetty 20 minuuttia. Sinne se menee.
Aiotaanko me laittaa tätä levyä pienemmälle? Ei me vielä uskalleta, koska se varmaan se ei kiehu enää tämän vuoden puolella sen jälkeen. Nyt siellä on kansikienne, ettei niinku löylyt lähde pakenee. Ja 8 minuuttia ja sit palaillaan taas. Kyllä. Ja pantsani aikaa. Koko perhe on koolla. Isi avaa pantsani purkin. Ja sinne se menee. Ei mitään hajua mille tää maistuu tai tuoksuu. Tuoksu on hyvä. Tuoksu on erinomainen. Annas tyypit. Siinä kuvausryhmällä kanssa tyypit. Tosi hyvä. On freesi. Aika pizzamainen. Siis oikeesti tosi freeshi tomaatti tulee. Fresh. Niinhän siinä sanotaan. Voisiko olla kirkkotomaatit? Ne menee lopuksi sitten, ettei ne mene ihan mössöksi. Saadaan vähän rakennetta, safkaa. Uskalletaanko me laittaa toinen pantsaani? Tyhmä kysymys. Kyllähän me uskalletaan. Ja sieltä se tulee lisää pantsaania. Kun me pistetään jokerilyöjä lyömään, niin siinä vaiheessa haetaan voittoa. Ei mitään tasapelejä enää. Sieltä se tulee. Pantsaani. Oi, tää kauha ei mahtunutkaan sinne. Kannattaa kokeilla, kun lähtee kauhalla aina törkkimään ja varmistaa, että kauha mahtuu ineen. Aika väsynyttä musaa täällä Stanislaava. Ei vaan muuta. On muuten vitun väsynyt paska. Ja Ruotsin laivalla. Eikä tullut lätkämatseja Stanislava. Mitä voidaan sanoa? Se on vaan himaa kuunnella biisiä. Kommenttia tehdään. Ei vittu. Miehet. Nyt on unohtunut tärkeää. Nyt pilvit poikki ja sieniä kehiin. Väsynyt on sisään, nyt jatketaan vielä tästä Stanislavan musalla. Se oli toinen biisi. Tää on ollut Vivalla joskus vuonna 92, kun pikku Stanislava on Vilnas katsellut ensimmäiset kuvaputkitelöidyksiä. Hän on tehnyt lähtemättömän vaikutuksen Joe Le Taxi. No, mitäs meidän kokeillaan täällä pieni ongelma? Joo, Mitä on käynyt? Tää kävi silleen, että se kohti joi kaljaa. Ollaan rehellisiä, kohti joi kaljaa. Sienet lämpämin. Mut se on muutenkin ihan hyvä, että pysytään kaljassa eikä mennä sieniin. Se on aina ihan hyvä. Sienet taas unohtuu. Sienet taas unohtuu. Se on tää Mikä se ukki tekee ruokaa tänään lämpämin? Se on vitu hyvä se. Kun ukki selittää siinä niinku se tilanteen jälkeen, että no miten meni? No menihän se vähän pämpään. Ja sit menee tää Freestyle radio jäästä ihan täysin ja sanoo, että mitä se vaan lähtee mennessä. Ja se vielä double bounceaa vielä sellainen yksi jossain vittu aggressiivisesti. Nyt lähtee. Ei lähtenyt. Ukillakin oli ollut sienet hukassa. Joo, Ukilla oli sienet hukassa ja Ukki veti pämpämme. Kyllä taas kans tänään mä kuulen, että meidän jälkkärilistalla on viskiä. Ihan vaan viskinä. Välittömästi kiinnostuksesta. Ginger aleä kans. Kyllä. Vähän sour-yritelmää tehdään. Tuolla halpis viski sour, eli paikallis Sveppes lemoni on skidisti makeampaa kuin Suomessa oleva se bitter lemon. Niin siitä pitäis saada aika noseva pikku sokerikaan. Nyt saadaan sienet kehiin. Vade yrittää täältä ottaa taas shown haltuun. Hiljaisesti vetää. Kyllä tällaisen mukaan Stanislava on selvästi vähän tällainen melankolinen, surumielinen naikkonen, kun piirtää tällaista musaa. Mä voin kuvitella, näkisin Stanislavan, että hän on siellä oman pienen ahtaan vuokrayksiönsä erittäin ahtaassa kylpyammeessa, tuikkukynttilöiden saattelema, kuuntelemassa biisiä ritiitillä, juo jotain tosi halpaa punkkua ja vaan päivittelee omaa elämää. Missä se mun unelmien prinssi? Missä on Igor? Missä on Igor? Nyt mitä tapahtuu? Siis tää on pro-keittiö ihan. Sieltä se tuli. Sinne se meni. Ihan totaali yllätys, kun huuhteli pastaa. Aivan mieletön juttu, ei siinä mitään. Nyt pasta saatiin irti sillä. Se on siinä. Sitten vaan niinku, se on ihan tarjolla pedilleen. Dish näyttää aika herkulta. Dish näyttää herkulta. Sitten pistetään vähän parmesaania siihen päälle. Mikä on päivän viini?
Päivän viinenä meillä toimii ei Carrefour Selection, vaan Carrefour Discount-kokoelman Bordeaux Appellation, Bordeaux Contrôlé. Miksi me otetaan Genettiä? Se oli ihan hyvä tähän näin. Tää on pakko tyyppää nyt. Paljon maksaa? Makso €3.5. Kyllä. Joo. Rypälettä tai rypäleitä ei mainittu. Voltit on vahvaa viiniä, 13 volttia. Ei voi ollako hyvää. Carrefour Discount. Let's hit it. Mikä se on ruokailun teema biisi? No siis iskin tuolta nyt tuli tämmösen Flufftronics, eikö se The XX Infinity Flufftronics Dubstep Remix. Tää on ihan tämmönen niinku suht chillauttava. Tämmönen niinku ehkä hieman niinku ruokailua herättävä chebali. Kyllä. No mitä sä äänentoista järjestelmää? Äänentoista järjestelmää palvelu mun mielestä hintaisena menee erittäin hyvin. Suosittelen kaikille. Klasuussa. Check. Nyt on bulkkia peessä, Sveitsi. Eli parmesaani lähtee siinä auki. Joo, tää Oli huono pakkaus. oli törkeä huono pakkaus. Onneksi nää on kadonnut Suomesta aika pitkälti. Ei mitään, ne on vähän jäljettää muutenkin. Mut ei mitään. Siinä on nyt tuotokset. Ton näköistä annosta saatiin aikaiseksi. Eli tällainen pasta bolognese lähetty tällaisen vähän rustiikilla lähestymistavalla, että maalaishenkeä siinä ja sit pikkasen täältä. Se on niinku rohkeasti vaan juuston päälle ja nyt siinä vähän lisää valkosta. Kaikki haluaa ravistaa valkosta lisää ja siinä. Se on siinä. Kerrotko Vade vähän meidän viinilaseista? Mitä Joo, kävi? No siis viinilaskunta on ihan perinteisesti ranskalaista. Ranskassa ei hirveästi viinää harrasteta, että sehän on täällä aika harvinaista. Niin täällä sen takia niin ei ollut talon puolesta tarjota viinilaseen. Päätettiin ottaa tämmöset niinku, täällä on enemmänkin teetä. Et se on toi Brittiasart, missä on toi viinihommainen mallis. Täällä on niinku teejuo ja täällä on tämmösiä kertakäyttö teekuppeja. Ihan mielenkiintoinen ratkaisu mun mielestä. Kyllä tätä €30 maksanutta viiniä nyt voi tämmösestä teekupistakin juoda. Et ei se ole Carrefour Discount ei voi pettää. hirveästi väliä, että mistä sitä luotraa tämmöstä. Mut Bordeaux ja isolla. Kyllä. Ojan pohjalla poljettuja viinirypäleitä. Otapas tyypit saman tien sit dishistä. Mitäs dishi maistuu? Mulla puutuu varmasti. Oikein, täältä tulee kato kokki tarjoaa. Kes on? Por favor. Kokki tarjoaa täältä. Iso vai pieni vai reilusti? Laitetaan reilusti. Koko raha. Koko rahalla. Se olisi niinku siinä on. Lisää tulee sitten kyllä. Haarukka väpättää. No. Ei se mitään, mun kokkiveitsen Vai se mun teräkin käsi, oli mikä sähköteipillä kiinni. Nyt jos oikeesti hivitään, niin pastahan pitäisi syödä lusikan ja haarukan kanssa. Niin jo. Ja mä haluan sanoa ennen kuin V-pulkki heittää tätä safka suuhunsa, että jos tässä tapahtuu mitään lääkehoidollisia tarpeita, niin mä en oo tätä koskaan tehnyt. Sieniä suu vaan. C'est très bien, très bien. Merveilleux! Oli ihan hyvä. Anteeksi pieni innostus.